Onko sun niskalle tapahtunut jotain? Mua kuristettiin. Kauheeta. Kuristettiin. Tää oli vähän niinku oma vika. Mä haluaisin nähdä sitä uudestaan. Ei koirat seiso kahdella jalalla. Asia on niin, että mä oon tavannut yhden mukavan naisen. Hiljaa! Tosi lupaavalta vaikuttaa. Isi, tässä on Satu, mun soitanopettaja. Mä pidin sua jotenkin ihan erilaisena tyyppinä. Tai se on vähän harmaana. Valtiattaren lemmikki. Ootko? Isi, avaa ovi. Onko kaikki muumit Laaksossa? Mitä tarkoitat? Että oletko menettänyt järkesi? Joskus olisi vaan kiva tehdä jotain ihan muuta. Jotain tavallisia juttuja. Eikö sustakin? Kuultiin, en mä pidä tavallisista jutuista.